stay still. Waving sun just to avoid freezing breeze. Barely pays a visit. Their never-ending darkness, even a soul get frozen. Sadly, true wolves howling break a rare sound. To what or to whom it can belong. Jumalauta, mikä helvetti siellä elämää? Onko siellä perkele? Herra, siellä elämää saatana täällä. Jumalauta. Oli päiväunille, joka se on kello. Mitenkä tää on mahdollista? Kello niin paljon. Mitenkä tää on mahdollista? Kui harmaja. Tiedätkö ne? Nyt on saatana tammikuu. Päiväunet vähän sitten venähti. Ja kun nyt kerran tulit siihen, niin entäkö ruveta jeesaamaan? Pistää nyt vähän koottua saatana niskaan, että ei tämä oo totta. Anna sieltä tommonen petkele ja Mitä helvettiä sulla on? tee jotain hyödyllistä ja ruppee hakkaamaan meitä irti. Tällaisia täällä. Perkele, on se nyt miestä sen verran auttaa saatana. Aha, tästäkö? Saatana! Tunnelma ylös. Hieno homma. Aina mennä. Alkaa olla kastivika, kun väännät tätä avantoa vähän sen verran isommaksi, että saadaan keula kohti välijäävetiä.